Edustaja Räsänen. Arvoisa puhemies! Tiedusteluvalvontavaliokunta kävi syksyllä Hollannissa, ja meitä varoitettiin siellä kehityksestä, jossa erittäin väkivaltaisesti huumekauppaan kytkeytynyt ja etnisiin jengeihin perustuva järjestäytynyt rikollisuus rehottaa. Maassa, joka on pitkään toiminut liberaalin huumepolitiikan ja sallivan maahanmuuttopolitiikan mallimaana. Lailliset kannabiskahvilat ja käyttöhuoneet eivät ole vähentäneet laitonta huumebisnestä. Ja ymmärrättekö, ministeri Mikkonen, millaisen viestin teidän ja joidenkin muidenkin hallituksen ministerien kannanotot huumeiden laillistamisesta antavat nuorille? Sitten toinen asia. Keskustan eduskuntaryhmä vaati ryhmäpuheessa vankeusrangaistuksen koventamisperusteeksi rikosjengin jäsenyyttä, jonka mekin otimme omassa ryhmäpuheenvuorossamme esiin. Ja kysyn teiltä, ministeri Henriksson, onko tämä valmistelussa? Onko hallitus valmistelemassa tätä? Harkimo. Arvoisa puhemies, ärade talman.